tätä erilaista porkkanoista, esimerkiksi syöttötariffeista, joilla taataan uusiutuville energiamuodoille tietty takuuhinta markkinoilla, jotta ne olisi kilpailukykyisiä muiden energiamuotojen kanssa, jotta niin kun kuluttajat kiinnostuisi niistä sen myötä. Aivan. Ja sitten vastaavasti erilaisista keppiratkaisuista ja rangaistuksista. Jos aletaan näistä positiivisemmista vaihtoehdoista, niin tosiaan tällaiset julkiset tuet esimerkiksi julkiselle liikenteelle, bussiliikenteelle, junille, niin kuin huomattavasti laajemmin kuin mitä tähän saakka on tehty, olisi yksi keino. Toinen asia, josta mä jo äsken mainitsin, on nämä syöttötariffit, joilla saadaan uusiutuvia energiamuotoja laajemmin käyttöön. Se vaatii myöskin investointeja valtion toimesta, koska tietysti ei pelkästään se, että niitä laitoksia syntyy, vaan sitten täytyy olla myöskin tankkausasemia ja tavallaan koko se infrastruktuuri täytyy miettiä uusiksi. Mutta siinä on myöskin loistava työllisyyspotentiaali tietenkin. Ja, mutta sitten jos mennään sieltä sitten niin kuin tuonne kieteisempään suuntaan tai siis sellaiseen keppiajatteluun, niin sitten tosiaan tällaiset ohjaavat verot. Tosin sanoen nythän kotitalouksien käyttämää sähköä ryhdytään verottamaan kovemmin ensi vuoden alusta alkaen. Samaten liikenteen polttoaineisiin on tulossa verokorotus ja vastaavasti puhutaan nyt esimerkiksi pellettien tuotannon tukemisesta ja sitten toisaalta kotitalouksien käyttämän kevyen polttoöljyn verottamisesta entistä ankarammin. Tämä on nyt asia niin kuin vaihe vaiheelta ratkaisuja, jotka voi viedä siis asioita oikeaan suuntaan, mutta ne vaatii aika kokonaisvaltaista lähestymistapaa, jota toistaiseksi ei ole vielä Suomesta löytynyt. Kyse on ekologisesta verouudistuksesta, jonka usko, että on, se on eräänlainen kohtalon kysymys ihmiskunnalle. Tällä hetkellähän käytännössä kaikki verojärjestelmät perustuu työn verotukselle ja totta kai se edelleenkin säilyisi keskeisenä tällaisena verotuottolajina, mutta siis ideana tässä nyt kuitenkin olisi, että se painopiste verotuksessa siirtyisi asteittain työn verotuksesta luonnonvarojen kulutukseen ja saastuttamiseen. Tämä on se malli, josta monet ympäristöjärjestöt on jo puhunut. Se on itse asiassa malli, jota myöskin OECD on jo tutkinut jonkin aikaa. Sitten on myöskin ollut viime hallituksessa kirjaus jopa hallitusohjelmassa, mutta valitettavasti siitä sen eteen ei tehty mitään silloin, paitsi että valtiovarainministeriö laati tällaisen selonteon, jolla se pyrittiin hautaamaan maan syvimpään rakoon. Mä oon vakuuttunut, että se ei riitä ollenkaan. Siis valistuksella pystytään kertomaan perusongelmista, mutta viime kädessä kuluttaja usein valitsee sen halvimman, sen vaihtoehdon, joka on hänelle kaikkein edullisin. Ja sen myötä on tarpeen, että sitä valintahetkeä tavallaan tuetaan valtion toimesta joko tukemalla tällaisia ympäristön kannalta kestäviä ratkaisuja tai sitten verottamalla maksuilla tai ylimääräisillä veroilla tosiaan tämän tyyppisiä ratkaisuja, jotka kuluttaa enemmän luonnonvaroja. Kestävällä kehityksellä tarkoitetaan sen tyyppistä inhimillistä kehitystä, joka turvaa samanaikaisesti tällaisen taloudellisen hyvinvoinnin, sosiaalisen hyvinvoinnin ja ekologisesti kestävän hyvinvoinnin. Että ympäristökestävyys on usein jäänyt näiden kahden varjoon siinä määrin, että esimerkiksi nykyisen Euroopan komission aloittaessa työnsä komission puheenjohtaja José Manuel Barroso totesi, että jos minulla on 3 lasta ja yksi niistä on sairas, eli hän viittasi tässä työllisyyteen, niin kyllähän siitä täytyy sitten pitää ensisijaisesti huolta ja unohtaa ne 2 muuta. Ja
mä oon kyllä vähän eri mieltä. Näitä asioita ei voi tarkastella niin kuin toisistaan riippumatta, ja hänkin on joutunut tässä asiassa tarkistamaan kantaansa. Mitä tulee sitten ylipäätänsä ekologisiin vaatimuksiin, niin mä en usko, että me kyetään niihin puuttumaan muuten kuin ottamalla taloudelliset ohjauskeinot käyttöön.